สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ถ่ายบริเวณบ้านข้างนอกให้เบิ่งย่างไปทิมทางขยามาเบิ่งหิมะตกมาเศร้านี่เองพี่น้องหลายว่าสั่นเพิ่นน่ะฮึนี่รถจักรยานข่อยกับอ้วน3คันของอ้วน2คันไปค้นของตอก่อนเทวดาหัวตะตื่นเฮ้ยเพิ่นตกมาไม่ไหวเลยจ้ะพี่น้องเอ้ยบึ้งเบิ่งsisäministeriön vaaliluettelot. Valtio käynnistyi asiassa poliisitutkimukset ja tällä viikolla itsenäisyysmielisten keskeinen hahmo aluehallituksen talousasioistava Oriol Junqueras. Lehti katsoi, että aluehallituksen jääräpäinen tottelemattomuus politiikka on avointa toimintaa valtion perustuslaillista. On ilmeistä, että Espanjan hallituksen yrittämä vuoropuhelu on epäonnistunut Katalonian alueellisen petollisuuden takia, El Mundo kirjoitti. Siksi lehden mielestä valtion on kiireesti annettava luja, jos ku kohtuullinen vastaus sepäristyksen haasteeseen. Se merkitsee kovitoimiin ryhmissä laillisuuden raameissa. Koskaan ei ole myöhäistä puolustaa kansallista suvereniteettia ja kaikkien espanjalaisten samanarvoisuutta, päätti oikeistoliberaalinen pääkirjoituksensa. Myös maltillinen vasemmistolehti on vaihtunut. Hallitus ei saa jäädä.